Liikuntatapaturmat ovat yleisin tapaturmatyyppi Suomessa. Liikuntaharrastajista kolmannes ja ammattilaiseksi pyrkivistä urheilijoista yli puolet on joutunut turvautumaan terveyspalveluihin äkillisen vamman saattelemana viimeisen kahden vuoden aikana. Liikkujat käyttävät terveystalon teettämän kyselytutkimuksen mukaan eniten lääkärin ja fysioterapeutin palveluja, eli aika perinteisiä. Tyypillisimpiä on varmasti tällaiset nilkka, polvi, ranne, olkapää, tämän tyyppiset vammat. Liikkujia on alkanut kiinnostaa perinteisten terveyspalvelujen ohella myös tieto oikeanlaisesta ravinnosta. Monet näkevät puutteellisen tietämyksensä esteenä tavoitteisiinsa pääsyssä. Mä näkisin, että ravinto on yksi kolmesta keskeisestä suorituskykyyn vaikuttavasta tekijästä, eli, eli harjoittelun ja levon ohella. Ravitsemus on se kolmas tukipilari. Syömällä monipuolisesti ja riittävästi varmistetaan, että keho pysyy vahvana. Näin vältytään vammaantumisilta ja pystytään harjoittelemaan jatkuvasti ja nousujohteisesti. Ei tule pitkiä taukoja. Kyselytutkimuksen mukaan tärkein kriteeri terveyspalvelua valittaessa on palveluntarjoajan korkea urheilun asiantuntemus. Urheilua ymmärtäviä asiantuntijoita, niin ravitsemuksen kuin sit vaikka lääketieteen parista, niin löytyy kyllä paljon. Ravitsemuksen sarallakin on monenlaista tarjontaa, mutta on turhauttavaa juosta paikasta toiseen. Ja siksi näkisin, että kun pääsee heti sen henkilön luokse, joka ymmärtää, mistä on kysymys ja osaa auttaa, niin siinä säästyy monelta harmilta.